Sinikka-analyysi. Avoin mieli vai avoin ovi? Tervetuloa Sinikka-analyysin pariin. Täällä tarkastelemme populaarikulttuurin hahmoja ja tarinoita hieman syvällisemmällä tasolla. Emme keskity pelkästään siihen, mitä tapahtuu tarinassa, vaan millaisia ihmiskuvia ja arkkityyppejä nämä edustavat. Tänään Sinikka-analyysissä on The Skeleton Key. Pintapuolisesti tämä on thrilleri, jossa nuori hoitaja Caroline ottaa työn vanhassa kartanossa Louisianan soilla. Hänen tehtävänsä on hoitaa vanhaa miestä, Ben Devereauta, joka on halvaantunut eikä pysty puhumaan. Talossa asuu myös miehen vaimo Violet, ja koko paikka tuntuu heti siltä, että siellä on jotain outoa. Sellainen raskas, suljettu energia. Carolinella on tausta, joka tekee tästä kaikesta heti paljon merkityksellisempää kuin vain työ. Hän työskentelee alussa saattohoidossa, ympäristössä, jossa kuolema on hänelle arkea. Ja hän turhautuu siihen, että ihmisiä kohdellaan siellä kuin numeroina. Että kun potilas kuolee, hänen tavaransa vaan kerätään kasaan ja heitetään pois, ja koko kokemuksesta puuttuu se inhimillisyys, se arvokkuus, se tunne, että ihminen oikeasti nähdään ihmisenä loppuun asti. Caroline haluaa tehdä jotain merkittävää. Hän haluaa kohdata ihmisen ihmisenä, ei järjestelmän rivinä. Caroline ei ole erityisen uskonnollinen tyyppi. Hän on enemmän rationaalinen ja käytännöllinen, mutta hän sanoo olevansa avoin mieli. Ja se on lähtökohtaisesti hyvä asia. Avoin mieli voi laajentaa tietoisuutta ja auttaa ymmärtämään elämää syvemmin. Mutta tämän elokuvan iso opetus on se, että avoin mieli ei saa tarkoittaa avointa ovea. Avoimuus ilman rajoja ei ole viisautta. Se on altistumista. Carolinella on myös henkilökohtainen tausta, joka selittää, miksi hän tarttuu tähän työhön ja miksi hän ei irrota ajoissa. Hänellä oli isä, joka kuoli. Ja siihen liittyy se sävy, että isän sairaus tuli ilmi liian myöhään, eikä Caroline ehtinyt olla siinä mukana niin kuin olisi halunnut. Siitä jää helposti sisäinen aukko ja huono omatunto. Se kokemus, että en ehtinyt tai en ollut siellä. Ja kun ihmisessä on tällainen haava, siihen voi syntyä alitajuisesti ohjelma. Tällä kertaa minä en jätä. Siksi Caroline on arkkityypillisesti pelastaja. Hän on se, joka haluaa auttaa. Hän on se, joka ei halua jättää. Hän on se, joka kokee velvollisuutta. Ja tässä kohtaa elokuva alkaa piirtää sen varjon. Pelastaminen ei aina ole pelkkää myötätuntoa. Siinä voi olla myös hyvitystä, egoa ja ylivastuuta. Se voi muuttua identiteetiksi, jossa ihminen alkaa uskoa, että hän on se, jonka pitää ratkaista kaikki. Ja mitä enemmän pelastaa, sitä tärkeämmäksi itsensä voi huomaamatta tehdä. Tässä elokuvassa arkkityyppi ei ole vain sielun siirto. Syvempi arkkityyppi on kehon varas ja sen vastinparina haavoittunut pelastaja. Kehon varas energia ei suostu päättämään omaa tarinaansa. Se haluaa jatkaa hinnalla millä hyvänsä. Ja se etsii ihmisiä, joilla on avoin sydän, mutta heikot rajat, koska heidän kauttaan pääsee sisään. Caroline alkaa tutkia talon salaisuuksia. Hän löytää lukittuja huoneita ja outoja esineitä, hoodoo-juttuja, symboleja ja asioita, jotka ovat selkeitä punaisia lippuja. Tässä kohtaa terve reaktio olisi yksinkertainen. Kiitos, mutta minä lähden. Koska oikeassakin elämässä, jossa menet johonkin paikkaan ja siellä on energia tai tilanne, joka kertoo, että tämä ei ole turvallinen kenttä, sä et jää selvittämään. Sä poistut, kuten kaikki edellisetkin hoitajat olivat tehneet ennen kuin Caroline astui kuvaan. Mutta
Caroline ei poistu. Hän jatkaa. Hän menee syvemmälle, koska hän haluaa ymmärtää ja koska hänellä on pelastajarooli päällä. Tässä kohtaa tulee se lause, joka kuvaa koko elokuvan energiaa. The more you fuck around, the more you're gonna find out. Monesti ihmiset ajattelee, että mitä enemmän etsit, sitä enemmän tiedät, ja se on aina hyvä asia. Ja joskus se onkin. Tietoisuuden laajentuminen on arvokasta. Mutta tässä leffassa se find out ei tarkoita pelkkää ymmärrystä. Se tarkoittaa, että jos sä fuck around sun omalla kustannuksella siihen pisteeseen, että sä ylität sun rajat, etkä lähde ajoissa, sä saat oppitunnin, joka maksaa koko sun elämän. Tässä elokuvassa se viedään äärimmilleen. Sun tietoisuus voidaan siirtää pois. Sun keho voidaan ottaa käyttöön ja sun tilalle voi tulla joku muu. Elokuvan sisäinen sääntö on erityisen karmiva. Siirto tapahtuu vain, jos uhri uskoo. Siksi Caroline, joka aloittaa rationaalisena, mutta muuttuu uteliaaksi ja avoimeksi, on täydellinen kohde. Hän ei ehkä usko uskonnollisesti, mutta hän avaa mielen ja alkaa toimia niin kuin se olisi mahdollista. Ja siinä kohtaa hän ei enää tarkkaile. Hän osallistuu. Hän astuu mukaan kenttään. Tässä kohtaa tulee yksi mielenkiintoinen syvyyskerros. Caroline alkaa leikkiä sillä ajatuksella, että jos mieli pystyy rakentamaan tarinan, jos ihminen pystyy sisäisesti ikään kuin koodautumaan pelkoon, sairastumiseen, lamaantumiseen tai rajoittumiseen, niin voiko mieli myös purkaa sen koodin? Voiko se, mikä on rakennettu, myös avautua? Ja vaikka tämä kysymys on kiinnostava ja sillä on oma paikkansa, tässä elokuvassa se kääntyy varjoksi, koska juuri se uskomuksen portti, se, jos tämä on mahdollista, tekee hänestä alttiin. Tässä tarinassa avoin mieli ei ole pelkästään laajentumista. Se on myös se kohta, josta joku muu voi tulla sisään. Ja kaikkein brutaalein kohta, joka tekee tästä oikeasti 3D-opetuksen, on se, että Caroline pääsee lopulta ulos. Hänellä on hetken vapaus. Ja sitten hän palaa takaisin. Hän yrittää hakea apua lakimieheltä, koska se vaikuttaa ainoalta, joka tietää asiasta. Mutta tässä on ansa. Ainoa, joka tietää, voi olla juuri se portti, joka vetää sut takaisin. Ja elokuva näyttää sen karusti. Jos sä olet jo turvassa, älä palaa hakemaan hyvitystä, oikeutta, selitystä tai pelastettavaa. Tämä liittyy suoraan Carolinen pelastajahaavaan. Jos sisällä elää se en ehtinyt kokemus, nykyhetkessä se voi kääntyä muodoksi minä en voi jättää ketään. Ja silloin rajojen pitäminen alkaa tuntua julmalta, vaikka se olisi terve. Vapaus alkaa tuntua syylliseltä, vaikka se olisi oikea. Ja juuri silloin ihminen on vaarassa. Ei siksi, että hän olisi paha tai tyhmä, vaan siksi, että hän on ylivastuullinen. Tässä elokuvassa se on se iso opetus. Itse uhraus ei ole sama asia kuin rakkaus. Joskus se on vain vanhan syyllisyyden maksamista omalla hinnalla. Pelastajaenergia voi näyttää valolta, mutta jos se ohittaa rajat, se muuttuu portiksi. Ja silloin sä et enää auta. Sä uhraat itsesi. Ja samalla sä huomaamatta korotat itsesi. Minä olen se, joka näkee. Minä olen se, joka voi. Minä olen se, jonka täytyy. Tässä näkyy myös sama kaava kuin epätasapainoisessa narsisti-empaattidynamiikassa. Molemmissa voi olla sekä empaattisia että narsistisia piirteitä. Toinen saattaa kontrolloida ja ottaa, toinen taas antaa liikaa ja kadottaa itsensä. Narsisti ei ole aina täysin kylmä. Empaattisuutta voi tulla esiin silloin, kun se palvelee selviytymistä tai omaa etua. Ja kaiken alla on usein se sisäinen lapsi ja opittu selviytymismekanismi, ei mikään paholaisen leima. Mutta juuri siksi rajat ovat ratkaisevat. Ilman rajoja
ihminen voi alkaa elää toisen todellisuudessa ja oma minä jää taka-alalle. Ja siksi se, miten Caroline lopulta jää taloon, toimii symbolina siitä, mitä tapahtuu, kun ihminen on liian syvällä narsistisen dynamiikan pauloissa. Hän ei enää näe itseään. Narsisti voi vähättelyllä, kääntelyllä ja kaasuvaloituksella rakentaa uuden kuvan siitä, kuka toinen on. Ja jos toisen rajat ovat valmiiksi heikot, hän alkaa uskoa siihen. Silloin oma identiteetti jää taka-alalle, kunnes ihminen huomaa elävänsä toisen todellisuudessa. Ja se on elokuvan kehon varastamisen psykologinen vastine. Sä olet paikalla, mutta joku muu on ottanut ohjat. Yksi asia täytyy sanoa ääneen. Mä en halua, että tämä analyysi saa ketään sulkeutumaan tai pelästymään siihen, että kaikki on saatanasta tai että jokainen outo asia on automaattisesti pahaa. Moni asia, mitä ihmiset pelkää, heijastaa myös omia alitajuisia pelkoja, ja siksi pelko ei ole paras kompassi. Tässä ei ole kyse sulkeutumisesta, vaan erotuskyvystä. Siitä, että sä voit olla avoin ja silti tietää, milloin pitää lähteä. Kun jossain on selkeitä punaisia lippuja ja sun keho sanoo, että täällä sä et ole turvassa, silloin viisautta ei ole selvittää lisää, vaan poistua. Se ei ole pelkoa, se on itsesuojelua. Siksi mä sanoisin, että The Skeleton Key ei ole ensisijaisesti varoitus magiasta. Se on varoitus rajattomuudesta. Se näyttää, miten ihminen voi menettää suvereniteettinsä, jos hän lähtee sekoittamaan avoimen mielen ja avoimen oven. Se näyttää, miten kolmannen ulottuvuuden testit eivät aina tule sarvet päässä, vaan ne tulevat hyveen naamalla. Auttamisen, empatian, ole kiltti, älä jätä kielellä. Jos mä tiivistän tämän elokuvan arkkityypin yhteen lauseeseen, se olisi tämä. Tämä on tarina haavoittuneesta pelastajasta, joka fuck around niin kauan, että find out maksaa koko elämän. Ja lopulta se isoin symboli on itse nimi. Skeleton Key. Avain, joka avaa talon kaikki ovet. Ja tietyllä tapaa se talo kuvaa myös meidän mieltä. Sä voit avata ovia sun sisällä, olla utelias, avoin ja laajentua, mutta se ei tarkoita, että sun pitää olla auki kaikelle ja kaikille. Sä päätät, kuka tulee sisään. Älä anna kenenkään muun käyttää sun omaa sisäistä skeleton keytä. Rajat ei ole kylmyyttä. Rajat on itsesuojelua, ja joskus se vahvin teko ei ole se, että sä selvität lisää, vaan se, että sä lähdet ajoissa ja valitset itsesi. Kiitos, kun kuuntelit Sinikka-analyysin. Sukellamme uudelleen ensi sunnuntaina kello 4.44 iltapäivästä Lontoon aikaa. Nähdään silloin.